ja Mock Olio screencastin 3. osa alkaa. Eli päädyttiin suunnilleen tähän, että oltiin tehty tämä henkilöluokka ja henkilöt pysty vanhenemaan. Ja sitten tehtiin tämä toString-metodi, millä saatiin näitä henkilöolioita tulostettu. Laajennetaan tätä ohjelmaa sillä tavalla, että tehdään tänne metodi, millä me voidaan laskea henkilöiden painoindeksi. Painoindeksihän lasketaan pituuden ja tuon painon avulla, eli määritellään tänne nyt henkilölle oliomuuttujat, pituus ja paino. Laitetaan nyt, että ne on inttejä. No me voitaisiin tietysti henkilölle antaa pituus samalla tyylillä konstruktorin parametrina, kun tämä nimi annetaan. Ja paino myös, ja sitten meillä voisi olla tämän vanhenemisen tyyliset metodit, kasva, millä sitten pituuden arvo nousee. Mutta tehdään tämä vähän eri tavalla. Tehdään tälle pituudelle ja painolle vähän niin kuin tehtiin tälle nimelle, tämmöinen getteri. Eli getterit ja sitten gettereiden sukulainen on setteri. Eli getteri on tämmöinen, millä me saadaan pyydettyä joku arvo, niin kuin tästä tämä nimen arvo, ja setteri on, millä me voidaan asettaa jollekin oliomuuttujalle uusi arvo. Eli tehdään tähän nyt vaikkapa pituudelle, tehdään sille ensin getteri, eli get pituus ja return pituus. Noin. Huomatkaa tämä Javan nimeämiskäytäntö, miten tämä merkitään tälle, että se ei laiteta näin, että nämä olisi kaikki pienillä kirjaimilla, eikä näin, että siinä olisi sana get ja sitten pituus erotettu välillä tai tämmöisellä alaviivalla, vaan nimenomaan tällä camel case-tyylillä. Eli ensin aloitetaan aina pienellä kirjaimella, eli ei näin. Javassa metodien nimet alkaa aina pienellä kirjaimella. Ja sitten kun tästä alkaa niin kuin uusi sana tässä metodin nimessä, niin se alkaa tolleen isolla kirjaimella. Tosta noin. Eli siinä on pituudelle getteri, millä voidaan kysyä pituus, ja sitten tehdään pituudelle setteri, millä voidaan asettaa uusi pituus. Ja silloin kun asetetaan, niin se on void, koska se ei palauta mitään. Ja sitten setteri, nimikonventti on set pituus. Ja nyt sinne annetaan näitä, tuolta unohtuu. Siis, niin kuin huomaatte, se itse asiassa toimii myös ilman tissiä, mutta laitetaan se tissilti. Eli tänne annetaan int uusi pituus. Ja this pituus on se tämän olion pituuden arvo ja tämän olion pituuden arvo, tämä parametrin annettu uusi pituus tulostuu. Uusi pituus asetetaan sinne. Ja samalla tavalla tämmöinen setteri ja getteri tuolle painolle. Tämmöinen setteri ja getterien tekeminen on aika yleistä touhua ohjelmoinnissa. Sen takia täältä onneksi löytyy tämmöistä vähän magiaa. Painaa Alt Insert. Noin. Ja sitten tulee generate, kaikenlaista hauskaa. Getters and setters, ja sitten sanotaan, että joo. Painolle. Getterit ja setterit, ja siihenpä ne tuli. No nyt tää muuta sen tollaiseen muotoon toistaiseksi. Joo, eli noin. Siinä on pituuden ja painon. Pituuden ja painon getterit ja setterit. Ja nyt tehdään se metodi, mikä laskee henkilön painoindeksi.
painoindeksiin. Painoindeksihän on luku, sitä voi vaikka jostain googlata, jos ei tiedä miten se lasketaan. Niin se on tämmönen double. Noin indeksi. Laittaa ensin tänne retur 0. Miten se lasketaan. Eli tosiaan jos me halutaan täältä vaikka henkilön Pekka painoindeksiä, niin ensin henkilölle tosiaan laitetaan, että Pekan pituus on set pituus 179 ja Pekan paino on 75 ja set eikä get. Ja miten se nyt tulostetaan? Eli täältä nyt tosiaan kutsutaan tää on nyt tommonen, no. Niin miten se saadaan? Oho, henkilön 1 eikä henkilön 2. Eli Pekalle laitetaan nämä sekä pituus että paino. Ja sitten kysytään sitä, että joo, henkilö 1, kerro painoindeksisi. Ja sitten se voidaan tulostaa. Ja tehdään vaikka näin. Tämmönen vähän huonoa suomea oleva. Sanotaan näin henkilö 1, get nimi. Eli laitetaan kommenttiin. Ja näin se sanoo nyt. Oho. Joo, Pekan painoindeksi 0.0, koska tosiaan sitä laitettiin vaan tämä metodi palauttamaan tuonne 0. Mutta miten se painoindeksi lasketaan? Se muistaakseni lasketaan, että se on pituus sentteinä. Eli 5 pituus. Eli minun pituuteni jaettuna mitenhän se meni? Paino kertaa. Nyt mun pitää luntata. No, eihän tämä vastaus löydy tässä. Se oli muistaakseni. Eihän se noin mene ollenkaan. Se on paino jaettuna pituus toiseen. Eli this paino jaettuna. Ja se on pituus metreinä toiseen. Eli koska meille annetaan tonne pituus sentteinä, niin pituusmetreinähän on henkilön pituus jaettuna 100. Noin. Eli tämä vastaus on siis, että se on henkilön paino jaettuna pituusmetreinä potenssiin 2. Tässähän toki oltaisiin voitu suoraan kirjoittaa tai olla käyttämättä tätä apumuuttujaa, mutta joskus tämmöinen apumuuttujan käyttö selkeyttää ja ei se ole pahitteeksi muutenkaan. Ja sitten ajetaan tämä ohjelma ja huomataan, että joo, Pekan painoindeksi on 75. Ei nyt tässä mättää joku tässä meidän painoindeksin laskukaavassa. Eihän se nyt noin pitänyt mennä. Paino jaettuna pituusmetreinä. Onkohan tässä nyt tapahtumassa pyöristysvirhe, kokeillaanpas näin. No, nyt se näyttää jo paljon paremmalta.
Eli joo, tää piti, koska tämä on int, niin se piti jakaa ei 100 vaan 100,0, jotta saadaan tämä desimaali osa. Taikka toinen vaihtoehto olisi ollut se jakaa se 100 ja laittaa tähän eteen se double. Mutta ei tähän niin. Joo, niin kuin huomataan, niin sieltähän se tuli. Ja tässä heti kiinnitettiin huomiota, että hetkinen, aika paljon lukuja. Eikö me saataisiin tulostettua tätä jotenkin siistimmin? Sille, että siinä on vähän vähemmän lukuja, mutta katsotaan sitä kohta. No niin, yksi juttu tässä nyt, mitä voisi katsoa, niin on tämä näin. Kun täällä on esimerkiksi tämä pituus, niin täällä on niin parametrina uusi pituus. Mutta aika usein Java-ohjelmat kuitenkin tekee näin. Eli ne kirjoittaa, että vaikka täällä tämä oliomuuttajan nimi on pituus, niin ne käyttää samaa nimeä tässä parametrin nimen. No, miten on nyt mahdollista, että se toimii? Ja onko siinä nyt edes mitään ihmettä, että se toimii? Niin täällä niin kuin sanotaan näin, että joo, this-pituus on pituus. Eli meillä on niin kuin kaksi pituutta. Tämä toinen pituus tässä niin on tämä parametri. Ja sitten tämä this-pituus taas viittaa eri pituuteen, eli se viittaa tähän oliomuuttujaan, minkä nimi on pituus. Ja tämä this-pituus, niin kuin tosiaan sanoi, että se on tämän olion pituusmuuttuja, kun taas tämä pituus ilman thissiä on tämä parametri-pituus. Ja täällä, jos kirjoittaisi näin tämän, niin silloin tämä ei toimi, koska silloin tämä pituus tässä näin viittaa tähän ihan samaan pituuteen, tähän parametriin. Eli tämä koodi ei oikeastaan tekisi mitään. Se muuttaisi vaan tuon parametriarvon. Mutta jos halutaan tosiaan käyttää saman nimistä tätä muuttujaa, saman nimistä parametria kuin oliomuuttaja, niin silloin oliomuuttajan on pakko viitata tällä thissillä. Nimittäin täällä me on niin kuin sanottu koko ajan, että joo, aina pitää kirjoittaa se this, mutta oikeasti niin kuin tässäkin on tämä paino, niin se thissin kirjoittaminen ei ole pakko. Eli käytetään sitä thissiä aina näin aluksi silloin, kun puhutaan olion attribuutista. Eli vastaavalla tavalla täällä, kun on tämä set-paino, uusi paino, niin tämäkin voitaisiin muuttaa tämmöiseen pro-ohjelmoijan tyyliin, että se on vaan paino. Noin. Eli this-paino saa arvokseen tämän parametrin olevan painon. Mitäs sitten? Halutaan muuttaa tätä siten, että täällä toStringissä tulostettaisiin myös painoindeksi. Nythän tämä toString, eli tämä olion merkkimuotoinen tulostus, niin sehän vaan kertoo näin Pekka, olen 5 vuotta vanha. Niin halutaan tuohon perään tulostuvan painoindeksiin. Eli miten se toteutettaisiin? Eli täällä olion sisällä tosiaan, kun toStringissä ollaan, niin meidän on mahdollista kutsua olion sisältä tätä olion tai muuta metodia. Eli tässä kohtaa me voitaisiin toki se painoindeksi täälläkin tehdä näin, tälleen vähän typerästi. Laskea se uudelleen, että joo, lasketaanpa se painoindeksi. Lasketaan tämmöiseen apumuuttujaan, näin. Eli joo, käytetään apumuuttaja tuossa toista ja sitten lasketaan tähän toiseen apumuuttajan tämä painoindeksi ja sitten tulostetaan se täällä näin. Ja tämä
saa juuri aikaan tämän, mitä me halutaan, eli että tähän toString-esitykseen tulee tuo painoindeksi tuohon perään. Mutta tämä on vähän rumaa. Tässä nimittäin huomataan, että tämä sama koodi toistuu täällä ja täällä. Niin ei tämmöinen copyposte ei ole ollenkaan mukavaa ja tästä ohjelmoijan pitää aina yrittää hankkia tuo ero. Ja tämä saadaankin hoidettua sillä tavalla, että sen sijaan, että täällä lasketaan uudelleen tämä paino, tai lasketaan kuin itse se painoindeksi, niin ei lasketa täällä painoindeksi itse, vaan kysytään sitä täältä, koska täällä, tuossa kun on tuo tis ja painetaan pistettä, niin huomataan, että hetkinen, mehän voidaan täällä näin. Eli kutsutaan tätä omaa painoindeksi metodia. Eli kun suoritetaan tälle henkilö ykköselle toStringia, niin silloin se kutsuu itsensä painoindeksi metodia, mikä laskee sen oman painoindeksin sen näillä arvoilla, mitkä tuonne olion on talletettu. Eli tämä toimii aivan yhtä hyvin, niin kuin näemme. Ja tästäkin voisi tehdä silleen, että joo, ei tätä nyt oikeastaan tarvitse tähän apumuuttijan laittaa, vaan se voitaisiin tuolta tolleen tehdä tämmönen one-lineri, että se tässä toString kun muodostaa tämän merkkionoesityksen, niin se tätä merkkionoesitystä muodostaessaan kutsuu tuota omaa metodiansa, saa sen painoindeksin ja lisää sen tähän pötkön. No ajetaan tää, niin sieltähän se tulee se vastaus niin kuin pitää. Mut joo, niin kuin nyt huomataan, niin tää painoindeksi, kun lasketaan, niin se tulostuu aika monen desimaalin tarkkuudella, niin tästä herää varmaan kysymys, että miten me haluttaisiin sitä tarkkuutta vähän vähentää, niin mä näytän tämmöisen niin kuin maagisen komennon, millä se hoituu. Eli tehdäänpä tälleen, että tulostetaan tuossa pelkästään tämä painoindeksi noin, eli ajetaan. Eli se tulostaa tuossa vaan tuon pelkän luvun. Niin. Käyttämällä tämmöistä ihmeellistä komentoa. Kylläpä toi tuonne. String format. Niin tänne kirjoitetaan näin. %.2f. Meniköhän se näin? Kokeillaan. Kylläpä se meni. Eli joo, mitä tämä saa tässä aikaa, tämä sininen osa, niin tämä sininen osa ottaa tuon luvun ja tekee siitä 2 desimaalin tarkkuudella olevan itse asiassa merkkijonon, mikä sisältää tämän luvun arvon 2 desimaalin tarkkuudella. Ja toi määrittelee sen kakkosen. Eli jos siinä olisi 1, niin tämä olisi nyt 1 desimaalin tarkkuuteen. Ja niin kuin huomaatte, siellä on nyt tommonen, se ei ole piste, vaan se on tommonen pilkku. Toi pilkku johtuu siitä, että täällä on niin kuin oletusarvosti käytössä Suomen tämmönen koodaustapa, missä niin kuin virallisessa suomen kielessähän on desimaalipilkku eikä desimaalipiste. Mutta elikkä tänne voitaisiin sitten, että jos halutaan sanoa, että joo, henkilö 1 get nimi ja sitten vaikka näin painoindeksi on. Niin miten tässä nyt tulostuu? Niin Pekka, eli otetaan toi nimi, sitten tulee toi painoindeksi on ja sitten tää ruman näköinen komento, joka tosiaan muotoilee sitten tuosta noin. Siellä on pilkku. Me haluttaisiin se pilkku ehkä vielä muuttaa pisteeksi, niin ei se käy hirveän vaikeaa. Otetaan toi tämmöisen apumuuttujan string, vaikka no
parempaa, mutta me heti näin. Eli otetaan tähän toi painoindeksi. Yksi desim. No, ei nyt kauhean hyvä, mutta joo näin. Eli edelleen se toimii. Tämä menee hyvin joo. Eli tuossa tulee toi nimi, sitten toi merkkijono ja sitten tämä merkkijono on siis muodostettu tosiaan tuosta painoindeksi arvoottamalla ja 1 desimaalin tarkkuudella. Nyt me haluttaisiin eroa, että toi pilkku olisikin nyt piste, niin täällähän, koska tämä tässä näin, tämä on merkkijono, niin me voitaisiin tälle merkkijonolle sanoa, merkkijonolla on näitä hauskoja metodeja, replace, korvaa, pilkku, pisteellä. Toimiiko se? Toimiihan se. Ja tää replaceaaminen voitaisiin itse asiassa muualla sanoa, että joo, painoindeksi 1 desimaalin tarkkuudella on eli tässä se tekee sen pilkullisen version, sitten se sanoo, että joo ei, kun tämä painoindeksi 1 desimaalin tarkkuudella onkin se pilkullinen versio, missä pilkku on muutettu pisteeksi. Ja tämänkin voisi tehdä tämmöisenä one-linerina. Tässä näin. Ja katsotaanpas. Näin se toimii hyvin. Joo. Tässä kannattaa huomata tämä tapa, miten mä teen ohjelmaa. Eli mä koko ajan teen pieniä juttuja, melkein rivi pari kerralla ja koko ajan kokeilen, miten asiat toimii. Ja sitten tosiaan, jos en ole varma jostain, niin kokeilen ja sitten se yleensä selviää. Niin tällaista ohjelmointityyliä kyllä kannattaa totutella käyttämään. Tämä ainakin mun kohdalla toimii. Ja sitten jos tekee virheen, niin se ei haittaa. Sitten vaan korjaa virheensä ja jatkaa eteenpäin. Mutta ehkä päätämme tämän screencastin tähän. Tai ei päätä vielä. Mä teen tähän tällaisen bonuksen vielä. Tää on nyt vähän ikävän näköinen tää komento tässä. Niin tehdään tämmönen metodi, tänne pieni apumetodi, tänne public string. Ja sanotaan, että se nimi on vaikka muotoile ja sitten se saa double luku. Sanotaan, että se on d. Ja eli siirretäänkin tämä tällaiseen metodiin. Ja toi on nyt d. Niin me tällaisen metodin, me annetaan double ja sitten se muotoilee sen doublen silleen, että siinä on 1 desimaali ja pilkku korvattu pisteen. Ja nyt me päästään tästä ikävästä hässäkästä eroon. Me voidaan sanoa näin, että koska tämä on tämmöinen olioiden ulkopuolinen metodi, niin sen takia sen on oltava static. Niin pääsen tälleen mukavasti, että saan tulostettu tämän painoindeksin näin. Eli täältä pääohjelmasta, joka tämän kutsun tekee, niin täällä tämä sotku, ikävä format-komento on siirretty tänne apumetodiin ja tämä kutsuu vain tällaista mukavaa apumetodia, mikä on tolleen nyt vielä siedettävällä tavalla nimetty.
Ja nyt kun kutsutaan tätä, niin sehän näyttää toimivan. Eli joo, tällaisten apumetodien kirjoittelu kyllä kannattaa, koska ne selkeyttää sitä muuta ohjelmakoodia. Ja tekee sitä sitten helpommaksi lukea ja muokata. Mutta nyt päätämme vihdoin tämän screencastin. Ensi viikolla palataan jälleen olioihin. Ja itse asiassa olioihin palataan käytännössä tästä lähtien kurssin jokaisessa tehtävässä. Niitä ei pakoon pääse ja niiden kanssa kannattaa opetella elämään.